kun se kahtos alaspäin, niin kun se persereikä oikein ruplo heilus. Se persereikä niin kuin heilus, se tavallaan niin kuin niinku huulet puhuu siellä. Vittu, pestä se persereikä sillä saippualla, ettei siltä tirise paska naiessa. Batman! But Batman is so fast! Nobody can beat Batman! Anna komeen hän fuck herevit potato. Siellä! Ja nyt siellä tapahtuu juuri se mitä pitikin! Iskekää Tyler Myersiin! Iskekää tuohon iso... Yeah! No kun minä otin jolta vitun runkkarilta netin kautta sen saatana. Siellä on tarroja, siellä on viinaa, siellä on pillua, saatana. Laitetaan Mersun takakonttin patja ja vittu nussitaan porukalla pitkin toria, saatana nyt! Se on leima, se on siinä. Keväällä syntyy karitseja. Niistä on mukava hypeile ja leikki. Tässä muuta kuin tsau ja muistakaa varata aika pillupoliisin katsastukseen. Pasko tuli ja se haju, vittu se lämmin paskan haju, hyi vittu tää se on hirvee paskan käry. Ne häpyhuoltopelistä noin niin tuolla. Kun on klitoris sitten täällä ylempänä, niin sitä klitoriksen päältä vaan sitä nahkaa tänne taaksepäin. Sillä noin sitä nahkoa peni. Reiko lihamylly. Ei vittu! Kyllä tuli komi. No niin. Komme ukko tuo. Käypä nyt joka jätkä. No nyt alkaa tulla kuvia sitten. Otetaan nyt. Videokamerakin näkyy. Nussitaan saatanaa, nyt on joulu taas, on aika kyrvänä nussia. Good morning birds, what are you doing? Minä nussin sinun akko ja sinä minun akko ja läpsystä vaihtoaine ja se on se kun 5x5. Olihan sen on 2. Nyt on 1. Kuvaat sä nyt? Kuva. Laita terveisiä. No laitatpa terveisiä. Terveisiä. Kelle? Kaikille. Kaikille lähti terveisiä. Sitten ne huuttaa sinne ylös, se ylös sillä alla. Oi, oi. Sinun pillu pahan hajuinen. Haisiko persen eikä paskan? Ei hätää, pillupoliisilla on tähän ratkaisu. Hansikan makuinen mineraalisaippua. Kun tilaat jo tänään, saat kaupan päälle suklaamakuusta persereikä voita. Hormonit nousee, pillu kostuu, on aika nussia, on aika heittää vaatteet pois. Suolakurkkuja. Perkele tuosta ja... Ja ruokajuomas siitä. Punaista maetta. Mitä vittua? Nyt vittuu sieltä! Ciao! No ai komee. Komee, okei, okay, komee juu. Ai nuu, te magic, you are in the air. Why, what you do? I can't remove me, here. Juu, I am the magic man, I am the king of the air. Kiitos, 9000 tilaajaa. 9000 screw prepares.
Joo, se on poppukora Perpi.